Hei vaan taas kaikille, tervetuloa Rocket League Sideswipe-pelin pariin. Tää on semmonen hassu peli, koska niinku, mä en tiedä, että olisi tulossa. Mulla ei ole mitään käsitystä, oli edes tulossa ja tälleen. Sitten mä jostain tuli ehkä Twitteristä jonkun, niin jonkun artikkelin niin huomasin, missä joku väitti silleen, että hei, Rocket League Sideswipe tekee multiplayer-pelaamisen oikeasti. Mä olin silleen, aha, okei, mä en usko sua. Niin sit mä olin, sure, mä pelaan Rocket League. Rocket League on ihan hauska. Mä oon ollut sinä susi paska, mutta you know, mä annan tälle kokeilla. Mä kokeilin, jos sä kerran väität, että tää tekee mobiilipelaamisen oikein, niin mä en silti luota sua, että mun on kokeiltava itse, että ja pakko miettää, mikä tää peli on ollut, niin kato, uusilla challenge. Mä oon saanut joku seasonal challenge. Hell yeah, pistä claimi. Me ollaan level 11, boys! Niin ja Rocket Passissakin tuli ottaa Dominus. Sure, me saatiin Dominus Degali. Tää on kyllä totta, pakko myöntää, että tää peli, kun mä lataasin tän, niin mä pelattin tätä niinku näitte, mä oon level 11, niin tää ei kyllä puske mitään niinku sille, että sun on pakko ostaa sille, että sä ostat rahalla ainoastaan, sä oot pelattua tätä oikeesti tätä peliä. Ja se on kiva nähdä. Se on oikeesti kiva nähdä, että niinku joku kehittäjä on saanut mobiilipelaamisen idean silleenkin. On niitä muitakin tottakai, mutta tää on nyt vaan nykyisin esimerkki, että mobiilipelaamisen voi tehdä oikein ilman, että sä tunget koko ajan sitä mainosta kautta jotain. Rahaa kysyt silleen, että nyt jos voit jatkaa pelaamista, sun on ostettava näitä timantteja, maksaa vain 2 euroa. Pari pelikertaa, niin mennään suoraan eteenpäin ja mennään doubleseihin, ja mä oon tosissaan Silver 2 tällä hetkellä ja doubleseja pelkästään pelannut, koska mä en oo niin hyvä missään videopelissä, mä pelasin 1v1, älkää kuvitella, mulla pitää olla joku kanssapartneri tuntemaan se tuska, kuinka huono mä oon videopelissä. mä oon Silver 2 ja toivottavasti mä nyt pääsen vähän korkeammalle tässä peliin, tässä nauhoituksen aikana, mutta nyt otetaan hyvin kiusallinen nauhoitusasento, koska tää on mobiilipeli, että mä katson ihan vaan suoraan mun haaren, koska se saattaisi olla vähän huono juttu tälleen, niin oh god, nope. Nice, hyvä. Ui, se pikimasteri sai sen, ei, no, jo bitch, hyvä. Takaisinpäin. Wow! Mene! Kuka sä oot? Icewalkers, tee jotain! Sure! Hyvä! Let's go! Hyvä! Ei! Miks mä en saa laulaa Jukiota? Ette te saa ikinä palloa tolleen. Oh, come on, fuck. Come on, auto käänny. Come on! Hyvä, hienosti blokkasit kaveri lyönti. Yeah! Onneks se meni maalia, kohen toi vastustajan, se ois voinut kääntyä hyppäämällä niinku mun päälle. Come on, hyvä. Oh, I swag! Ai! Toi oli mun moka. Sorry, that was all me. Toi oli täysin mun moka. Mä pahoittelen tuota. Se oli mun moka. Oh, Icewalkerilla sillä on ilmiselvä visio. Näittekö mitenkä katon kautta vetävit ja Hartikaisen poika? Tätä Savon murretta laulamalla. Aha, Icewalkerilla! Okei, kiitos. Ne teki täysin pieleen meni. Hyvä. Antaa. Hyvä. No. Ette osu. Fuck. Nope. Jaksa! Ei! Blip! Okei, hyvä. Ne teki tolleen typerästi. Ne iski sitä maata kohden, joka ei ole koskaan hyvä idea. Ei! Oh, mikä save! Ei! Nyt ei pääsetä niitä sinne! Ei! Pakko myöntää. Hyvä tasoitus oli. Hyvä Daniel Rajamilli. Nyt on overtime. Eikä nyt ratkaise se, kuka säkänä pallon maali. Nope. Shit!
Ei, hyvä peli. Pikimasteri 6-6 veti hienon loppumaalin. Hyvä peli. It was GG. GG. Mutta se mikä tää peli niin tosissaan tekee oikein muun kuin se, että se ei rahasta pakolla ihmisiä. Oh no! Jos mä häviän vielä yhden, niin kai mä puton yhden niin kuin alespäin. Eikö se sillä tavalla mene? Sieltä me saatiin taas lisää jotain. Mitä? Sure. Minkälaiset ne on? Onpa ruma. Rumat renkaat saatiin. Niin se, että nämä matsit on niinku kestää niinku 2 minuuttia. Ja jos mä oon silleen, että hei, mulla on muutama minuutti aikaa tässä tappaa, että vaikka niinku muksu leikkii tossa vieressä ja mä oon vahtivuorossa ja tälleen, niin mä pelaan tätä siinä niinku sohvalla vaan makailen samalla kattelemalla muksua. Ja nämä on myös niinku silleen, kun nämä kestää vain 2 minuuttia, niin se on just silleen, että se niinku... BOOM! Hienosti passasit. Nice. Great pass. Niin tää niinku kerkee hyvin ja sitten on helppo vaan lopettaa, jos niinku tuntuu, että muksu esimerkiksi niinku Oh, vittu, saivasit sen, fuck. Come on. Nice. Mä tuun joka kerta vaan paremmaksi tässä. Sen takia, miksi mä tykkään tästä enemmän kuin niinku normi Rocket Leagueissa, koska mä en hallinnu koskaan sitä 3D tasoa siinä. Niinku se, että mä pystyn 3D:llä vetämään niinku kaikki tasot. No, hyvä! Vittu, mikä pelastus! Me pelataan Avikin kanssa täysillä. Fuck! Sorry. No. Ei, mä shottasin, se oli emmetin viteety Avicii. Avicii, se pelasta! Hyvä. Avikin! Hyvä. Nice! Hyvä, no. Hyvä. Yes! Ei, tässä! Yes! Hyvä, Avicii! Hyvä, just noin. Kalkuloitu temppu! Avicii, älä hoida! Mä hoidan! En hoidakaan! Avicii, ota sä! Hyvä. Avicii! Ota se! Hyvä! Go, Avicii! Tää oli täysin kalkula. Tää on niinku näette, mä rakastan tätä peliä. Tää peli on ihan superhauska. Varsinkin kun niinku porukan kanssa, tai tyypin kanssa, jonka kanssa oikeesti tää... Oh fuck, se meni liian matalalle. Täydellinen osuma! Oh, se oli super nice, hieno passi itsellesi ja kaikkeen. Niin vittu, mä rakastan, tää peli on superhauska. Vaikka sille niinku häviäisikin, kun nämä mastit on niin nopeita, niin sä et vaan välitä siitä. Vaan se on niinku vaan silleen, että joo. Oh, what? Miten se voitti ton kanssalyömisen? Okei, okay, ihan sama. Hieno nice shotti. Niin tääkin, että niinku, vaikka tässä niinku onkin just silleen, että vaikka häviäisikin, niin nämä matsit on niin nopeita, niin et sä vaan ei välitä siitä. Thank you! Thanks! Viholliset lyö vaan päätä seinään siinä. Se ei pitänyt tehdä, mutta niinku, tommoset on just se pointti, että niinku, Avicii veti tosi hyvin, vittu, mutta Avicin kanssa tosi kova pari. Avicii seivasi ja pelasi hyvin. Me saatiin yksi elämä takaisin, me ei puhuta vielä alespäin. Mutta niin kuin mä sanoin, tää peli on superhauska. Tää peli niin kuin, tekee sen Rocket League, niin kuin, tää tekee mulle mitä niin kuin niille oikeille Rocket League pelaajille Rocket League teki. Elikkä tää, niin kuin, tää on mun tasolle hyvä. Mä oon tämmönen vanha ukko. Hyvä. Mä tiedän 2D-tasoloikat, niin mä oon niissä ihan hyvä. Mutta missään muussa 3D-pelissä mä en oo hyvä. Niin tää niinku antaa semmoisen just tunteen, että niinku mä oikeesti jopa pystyn, koska mulla on vaan hallittavana vaan 2 ulotteisuutta. Niin se riittää mulle. Come on! Tungi se sinne maaliin, eläkä taistele mua vastaan! Miksei Avicii oo täällä mun kanssa? Urgh! Olipa aika hidas. Hidas shotti. Ihme, jos ne ei oo saanut Hyvä. Hieno. Puske. What?! Välillä toi pallon fysiikka on välillä silleen, what the fuck? Mä ajattelin, että se ei mennyt sinne, mutta ei, se oli nice shotti, pakko kehoa, vaikka ne onkin vastustajia. Okei. Ei vittu liikaa, huonosti kalkuloitu, hyvä Trinity,
kai toi tuossa, että on Matrixista. Ei vittu, mulla oli ajatus ihan pielessä. Tuo oli mun moka. Sorry. Op, Trinity! Pelaa pallo! Hyvä! Oh god. Okei, okay, come on. Mitä tää äiti? Täpäinkään vaan siitä pallosta. It's cool for me. Nice! Hyvä Trinity! Nope! Noin! Come on Trinity! Oidas se kotiin! Come on! Fuck! Shit! Ei vittu, mä menin ihan superhuonosti. Ei! Meni ihan pieleen! Come on takaisin keppelikentälle! Nice! Triniesa! Hyvä! Ei! Ei. Fuck! Shit! Hieno shotti. Tää on pelattu peli, mutta ei se mitään. Trinitin kanssa yritettiin, se on pääpointti. Trinitin kanssa oli kova yritys. Oh god. Kiitos. Nope. Seivasin sentään tossa lopussa. Kiitos! Thanks. Yksi säälimaali. Artikaiselle säälimaali. Ja I'll take it. Hyvä GG. Hyvä peli. Okei, otetaan vielä yksi. Meillä lähti taas se yksi elämä, mutta ei se mitään. Ei se haittaa. Jos me nyt hävitän tää, niin mä putoon silmän rykköseen, koska mä oon huono videopelissä. mutta ei se. Tässä on niinku hyvin huomasi silloin, kun tän aloitti. Niin sitä ihan niinku pronssitasosta tähän asti. Niin silloin ne vastustajat oli vähän silleen niinku hälläväinen. Ne oikein ymmärtänyt, mikä se niinku pelityyli ei se ole. Kaikki tappelit samasta palloa. Mutta nyt kun tässä Silverissä jopa niinku alkaa näkemään se, että ihmiset pelaa yhteen. Joka on silleen tosi kiva nähdä, koska sehän se pointti tuplissa on, että sä pelaat yhteen. Vihollisten kanssa, ei vihollisten vaan. Omien tyyppies kanssa. Okei, okay. Me ollaan oranssia. Gotcha. Mä viimeksi menin sekaisin, koska mulla on sininen pallo. Hyvä, nice. Fuck! Toi on aina paha kulma, koska niinku se on hirveän hankala saa tosta niinku vedettyä tonne niinku pallon taakse tossa. Mutta ei se mitään. Se oli yksi maali. There we go. Kiitos, että seisoitte paikoilla. Mä otan tuon säälimaali taas. Harttikaiselle yksi säälimaali. I'll take it. Mä otan sen täysin. Come on. Miks toi? Oh god. Nice. Mä otan sen. Nice! Woo! Mikä hieno veto. Nice shotti, Caldo Capello. Hyvä Caldo Capello, meistä tulee hyvä tiimi. Let's go. Okei. Pallo tekee ihan omia. Oh god. Äkkiä alas. Oh. Mene sinne maaliin! Come on! Oh god, väärä. Nope. Ottakaa hetki. Sorry. I've tried. Oh god! Caldo Capello! Go! Go, save it! Hyvä, kiitos! Onneksi et koskenut sen pahemmin siihen. Boom! Oh god! Ei! Mä en voi hypätä! Fuck! Shit! Nope! Ei mitään. Nice shotti! Hienosti Johan Elebro. Hyvin pelasitte. Me oltiin vähän all over the place. Hyvä. Ei! Come on, jos siinä olisi ollut jonkun naama. Suoraan tossa. Come on. Okei.
Hyvä, hyvä. Ui. Mä olin auttamassa, mä olin jengissä mukana. Hienosti teety. Wow! Hyvä Carlo Capello. 18 sekuntia, niillä on vielä ihan helppo mahdollisuus vittu vetää. Oh no. Okei, hyvä. Hyvä. Se meni sinne. It's cool. Mä otan vaan rennosti. Mä koitan suojata viimeiset sekunneilta. Come on. Yes! Woo! Wait, what? Miten se ei mukaan vielä mennyt? Ei ne saa. Se oli siinä, pallo sun maahan. Woo! Onneksi menettely, saatiin taas yksi lisää elämä. Woo! Carlo Capello oli kyllä MVP heittämällä, se veti paljon paremmin kuin minä. Yhtään mitään. Ja sitten me saatiin vielä leveli, ja me saatiin edelleenkin yksi elämä lisää. Mä nyt pyörin näkee tossa Silver, kosessa näkee jostain kumman syystä. Mä en tiedä miksi, mut mennään katsomaan Rocket Pass, me saatiin rahaa. Mutta joo, tää oli tässä Rocket League Sideswap. Mä oikein kehtaan pidempää videota tästä, koska niinku toi on periaatteessa that's it. Periaatteessa mä voisin yrittää kokeilla hoopseja. Duelia mä en kokeile, koska mä varmaan vaan tappasin itteni sen jälkeen, kun mä oon pelannut duetsin, koska mä oon niin huono tässä, mutta hupsa mä voisin ehkä kokeilla toisessa videossa, jos teitä kiinnostaa nähdä, I don't know, kiinnostaako teitä nähdä lisää tätä, koska tää peli on periaatteessa just tota, ei mitään muuta, mutta suosittelen ihmeessä, ladatkaahan Rocket League Sideswap, koska saattaa yllättää, ja tää ei oo mikään raha-ahne mobiilipeli, että tää on oikeesti hauska peli, mitä pelata silloin tällöin, kun on muutama minuutti aikaa tapettavana, mutta muistakaa pysyä hei oikein kauden, nähdään taas ensi kerran, se on moi!